Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita tänne eduskunnan uuden rakennuksen pihapiiriin globbaamaan meitä kansanedustajia. Eduskunnan globaaliryhmä oli tosi mielissään Kepan tekemästä aloitteesta ja lähdettiin mielellään tekemään yhteistyötä sen puolesta, että kehityskysymykset tulisivat tiiviimmäksi osaksi myös eduskunnan arkipäivää, ja sehän on myös eduskunnan globaaliryhmän yksi tärkeä tehtävä. Globbaaminen on vaikuttamista Suomen politiikkaan, ulkopolitiikkaan, kehityspolitiikkaan. Eli globbarit on tavallisia suomalaisia äänestäjiä, jotka ovat sitä mieltä, että Suomen pitäisi tehdä enemmän näiden kansainvälisten globaalien kysymysten ratkaisemiseksi, ongelmien poistamiseksi. Mua kiinnostaa kovasti nämä kehityspoliittiset kysymykset. En ole niissä asiantuntija, mutta sitäkin kiinnostuneempi. Tuohon liittyisi myös tämä ilmasto-oikeudenmukaisuuden käsite, että jokaisella maailman ihmisellä olisi yhtä suuret oikeudet niin kuin päästöjen tuottamiseen. Että musta on tosi mielenkiintoista kuulla, mitä kansanedustajat on mieltä. Tai silleen, kun me ollaan yhdessä mietitty nyt ton ryhmän kanssa kysymyksiä ja kaikkea, mitä me joudutaan esittämään, niin on tosi mielenkiintoista kuulla erilaisia näkökantoja kaikkea. Ja sitten varmaan itsekin pystyy avartamaan omia näkemyksiään paremmin. En ole koskaan aikaisemmin tavannut kansanedustajia kasvokkaan, että se nyt on ollut se tärkein, että tavallaan ne päättäjät saa kasvot ja palaa itsellekin uskoa siihen, että demokratia ei pääty siihen vaaliin, vaan sitten tavallaan kansalaiset voi vaikuttaa myös näin vaalien jälkeen ja pyytää niitä lupauksia myös vaalien jälkeen. Miten näet, että onko se sitten pohjoisten hyvinvointivaltioiden tehtävänä tuottaa tämmöistä teknologiaa ja viedä nimenomaan kehitysmaihin sitä sen sijaan, että vietäisi vanhentunutta teknologiaa, mitä täällä ei enää käytetä? Tämä globbariverkosto on tässä viimeisen vuoden, puolentoista vuoden aikana syntynyt tavallisesti ihmisten verkosto, joka ympäri Suomea toimii näiden kysymysten parissa. He ovat yhteydessä kansanedustajiin, oman alueensa päättäjiin ja kertovat, että Suomenkin tehtävä on toimia aktiivisemmin esimerkiksi nälän poistamisessa maailmasta. Tämä on ihan loistava, hieno idea. Oikeastaan soisin, että näitä olisi enemmänkin, koska sitten tuommoisessa avoimessa vuorovaikutuksessa ja ulkotilassa ja vielä seisaltaan puhuen, niin tulee puhuttua lyhyemmin. Jos meillä ei olisi Euroopan unioni, niin meillä ei olisi Kioto. Se on aivan varma asia, että EU on tehnyt kyllä maailman mittakaavassa valtaisen käänteen tässä. Tärkeintä on tietysti ollut tämä keskustelu, että on puhuttu kansanedustajien kanssa, on keskusteltu näistä teemoista, kaupasta, kehitysyhteistyöstä, lasten ja naisten oikeuksista, ilmastonmuutoksesta. Sen lisäksi me olemme pyytäneet kansanedustajia lupautumaan konkreettisiin tekoihin, että he tämän 4 vuoden aikana tulevat tekemään jotain konkreettista näiden kysymysten parissa. Muista myötä vaikuttaa niin, että meidän ilmastonmuutos saadaan pysäytettyä. Muista kysellä, miksi me ole ratifioineet Lissabonin sopimusta, joka koskee lasten oikeuksia. Ja siis tämän tyyppisiä kysymyksiä, jotka mun mielestä on aivan keskeisiä. Onko sulle tuttu tämä korttiterveiset-kampanja, mitä tämä on nyt ollut vuoden verran liikkeellä, mutta en tiedä. Joo. Eli me ollaan kerätty näitä terveisiä ja kiitoksia. Ja tämmöinen nippu tuli niinku Pohjois-Savosta sulle kortteja. Tässä on tosiaan, että mitä ihmiset, jotka ei ole päässyt tänne, on halunnut kertoa edustajille. Elikkä tässä, ole hyvä. Kiitoksia. Vähän lukemista vielä kotiin. Antaessa on sua. Tänään meidän kansanedustajat ovat tehneet konkreettisia lupauksia siitä, miten he aikovat toimia meidän teemojen edistämiseksi. Ja jatkossa Kepan koordinoima kloppariverkosto seuraa sitten näitä lupauksia ja katsoo, että tuleeko sanoista totta. Tekevätkö kansanedustajat niin kuin he ovat luvanneet tänään tehdä? Kyllä ne vaikuttaa aina, siis sekä kirjeenvaihto että sitten ihmisten tapaaminen. Niin uskon, että enemmistö kansanedustajista on kuitenkin edelleen ihmisiä. Ja ihmisten mielipiteet tuntuvat myös omassa ajattelussa. Ja kyllä se lämmittää mieltä, kun huomaa, että ihmiset miettii muutakin kuin sitä ahdasta omaa päiväkohtaista etua. Vähän myös lasten tulevaisuutta ja maapallon tulevaisuutta. Keskiarvolukemat muistaakseni perustuivat siihen, että Suomi pitäisi siitä aikaisemmasta sitoumuksestaan saavuttaa 0,7 vuoteen 2010 mennessä huolen, joten nyt ehkä Suomi pikkusen ampuu EU:ta jalkaan tämän keskiarvon suhteen, eikö niin?
No silloin kun laskettiin tätä Eurooppa-neuvoston tavoitelukua vuonna 2005, oli todellakin olettamus, että Suomen kehitys olisi ollut parempi. Mutta kuitenkin niissä Eurooppa-neuvoston päätelmissä sanotaan, että sellaiset jäsenmaat, jotka eivät ole vielä päässeet 0,51, sitoutuvat kasvattamaan määrärahoja niin, että vuonna 2010 ovat siinä tasossa. Että tämä on se, mihin sitten jouduttiin, ja ymmärtääkseni edellinen hallitus halukkaasti sitoutui. Ja tästä nyt pyritään pitämään kiinni hyvin tiukasti. Täytyy muistaa, minä olin kehitysministereiden kokouksessa Brysselissä, että aika monessa maassa tilanne on hankala. Yleinen mielipide ei ole niin valistunut kuin Suomessa. Sellaisia maita on usein. On hieno nähdä, että on näin paljon ihmisiä, tietysti paljon nuoria, mutta on muunkin ikäisiä, jotka on kiinnostuneet siitä, mitä kehitysmaissa tapahtuu ja mitä ilmastonmuutoksella tehdään. Ja kyllähän näillä ihmisillä, jotka täällä on, niin on tosi vahva tietopohja siitä, että mitä ilmastonmuutos meille tarkoittaa ja miksi pitää tehdä toimia, jotta se pysäytetään. Ehkä se tärkein teema olisi just toi, että mun mielestä on tosi noloa olla suomalainen. Me ollaan niin kuin pohjoismaalainen hyvinvointiyhteiskunnan porukka ja silti me ei olla päästy siihen tavoitteeseen, mihin kaikki muut Pohjoismaat on päässyt. Ja sitten toisekseen mun mielestä tärkeää on se niin kuin ilmastonmuutokseen liittyvät asiat, jotka koskettaa etenkin kehitysmaiden ihmisiä. Ja niille pitäisi pystyä tehdä jotain. Ja on, niin kuin Suomessakin käytetään jonkun verran sitä retoriikkaa, että tämä on pieni maa ja me ei voida tehdä sille asialle mitään. Ja se on mun mielestä tosi huono lähtökohta yrittää muuttaa asioita.